sulla maglia. Siinä on meidän, Helmi ja siellä on meidän Samba ja Minttu ja Sulo. Moi Sulo! Ja kuka se siinä on? Enni! Niin, Penni. Moi, Penni. Joo, terve, Minttu. Moi. Minttu ja Samba. Penni. Samba. Penni ja Samba. Jaha, Penni meni piiloon. Nyt Sulo ja Penni ja Samba. Kiva, niin. Ai, Minttu. Aatu kiitos. Aatu. Joo. Muuttu toi. Joo. Vähän erota. Tää on Aatu. Tässä tuo, vissiin. Sulo. Onko se Sulo? On. Joo, niin onkin. Päivä sokeri. Sulo siinä.
Saba. Moi Saba. Oli muuten jäänyt toi pöntön kansi auki. Oli vai? Joo. Minäkö se jätin? Just. Täällä on yksi täällä sohvapöydän alla ja sitten oli vielä yksi.